Minä olen Anttilan Sini, minä olen 28-vuotias ja minä olen ollut nyt Steveco-konsernilla töissä 5 vuotta. Minä tulin Steveco-konsernille töihin 2016 syksyllä oppisopimuskoulutukseen Haminaa Saimaa Terminaalille, joka kesti 2 vuotta. Ja sen jälkeen minä toimin tilapäisahtaajana silloin tällöin määräaikaisia sijaisuuksia tehden. Ja viime kesänä tein työjohtajan sijaisuuksia myös ja sitten lokakuun alussa minut vakinaistettiin vakituiseksi ahtaajaksi. Minä aloitin ihan käsiahtaushommista, sahatavara taakasta, vaunuapumiehestä, autonpurkuapumiehestä ja nyt sitten tosiaan teen ihan koneahtaustöitä, lastinlaskentaa, merkinantajan tehtäviä ja sitten tosiaan viimeisimpänä nyt nämä määräaikaiset työjohtajan sijaisuudet, mitä on nyt kesästä asti tullut tehtyä. Minä olen viihtynyt Stevecolla töissä siksi, että työtehtävät on tosi vaihtelevia. Yksikään päivä harvemmin on ihan samanlainen kuin toinen. Pääsee tekemään vähän sitä sun tätä ja samoin illalla kun ajaa portista ulos, niin asiat ei jää pyöriin mieleen, että työt voi jättää työpaikalle.